Mistä on kuva? Noniin. Maa, ruoho, ohra, vielä uudestaan. Ota tää valo vittu. Noniin. Lapissa kaikki kukkii nopeasti. But everything is falling so fast. Tuon usein tuntenut on raskasti. I've Kun always katson kansan feeling tämän that's so vaiheeksi. Miks meillä kaikki kaunis tahtoo Why kuoltaa? everything Ja is suuri what we have astuu beautiful alhaiseen. Miks meillä niin on monta mielipuolta? Why do I feel so much maniacs? Miks miestä täällä kaikki Kialla kaatuu. Why Laula. everybody men of us will go to down? Die. Tunteen miestä kaikki maatuu. Everybody will turn to us to us. Kuuntele ekana suomeksi vittu. Ha? Tuolla tulta säihkyy harmaasti. Somewhere else Vanhoissa hehuu hengen aurinko. Meiltä jo syntyy lapsen. like a left child. Mitä vittu? Oho. Nyt tapahtui jotain uutta. Poliisit saatana. Nyt kävi jotain outoa, että joutuu... Ei vittu, nyt skannaa vittu. Hei sammuta tuo pitää ottaa uusiksi, tuo menee vitu hyvin.